Suomi on maantieteellisen asemansa vuoksi Venäjän naapurina joutunut vuosisatojen kuluessa seisomaan länneslukkona ja aallon murteessa vihamielistä itää vastaan. Esiintyypä venäläinen missä asussa tahansa, niin suomalainen sananparsi ryssä on ryssä, vaikka sen voissa paistaisi, pitää aina paikkansa. Tämän on Suomen kansa, jos kuka, aina sanot tuntuu. Vanhempi polvi muistaa vielä hyvin nämä Bobrikovin ja Seinin aikuiset komiat, Sotisova ja vihatut santarmiupseripuut, samoin kuin nämä värikkäät kasakka- ja husariunivormut. Vallankumouksen jälkeen, kun vanhat valtiaat oli syösty valtaistuimiltaan, sai Venäjän nöyräselkäinen kansa palvottavakseen uudet jumalat. Ensimmäinen niistä oli toveri Lenin, jonka elämänvaiheesta tehtiin kansalle uusi raamattu. Leninin rinnalle nousi sitten pian muita. Ja tämä on kuvasarja, joka osoittaa, miten 104 bolshevismin tunnetuimmasta päähenkilöstä nyt on ainoastaan 17 jäljellä. Ja noista edesmenneistä on vain 10 saanut luonnollisen kuoleman. Karkoitettu Venäjältä. Tuomittu kuolemaan. Tehnyt itsemurhan. Likvidoitu. Teloitettu konekiväärillä. Leikattu vasten tahtoaan. Myrkytetty. Vangittu. Kadonnut. Ammuttu. Murhattu. Ovat allekirjoituksina useimpien bolshevikkipomojen kuvien alla. Bolshevismi on siis peto, joka syö omat poikasensa. Bolshevismin häikäilemättömimpiä propagandatemppuja on räikeä taistelu uskontoa ja kirkkoa vastaan. Tämän on Suomen kansakin saanut kokea kirkkojensa pommituksien ja raiskauksien kautta. Jotta kansalle kuitenkin voitaisiin antaa uudet kuvat pois riistettyjen ikonien tilalle, levitettiin miljoonia värikkäitä ja mairia hymyisiä bolshevikkipomojen kuvia aina Engelsistä ja Marxista Molotoviin ja Staliniin saakka sen keskuuteen. Tärkeä tekijä bolshevismin ja puna-armeijan hengen ylläpitämisessä on niin sanottu poliittinen ohjaaja, eli politrukki, jollaisen pelätyn virkamiehen huone kaikkine yksityiskohtineen tässä on siirretty Viipurista sotamuseoon. Huoneen sisustus aito venäläisine yksityiskohtineen, karamellipaperin ryijyineen ynnä muineen osoittaa, miten yksilöllinen mukavuus oli toisarvoinen asia valmistauduttaessa asevoimin aatteelliseen maailman valloittamiseen. Punaiset marsalkat, Parashilov ynnä muut, neuvostopropaganda rummutti massojensa tietoisuuteen yli-ihmisinä. Asettaen kansan kaikki voimat ja varat palvelemaan aatteellista tarkoitustaan, saattoi Neuvostoliitto varustaa puna-armeijansa kaikilla nykyaikaisen sodankäynnin vaatimilla välineillä aina kaikkein pirullisimpia laitteita myöden. Mutta huolimatta näistä valtavista varusteistaan on jättiläisnaapurimme kuitenkin jo saanut tuntea, miten vaarallista on lähteä väärälle asialle, olkootpa sitten voimasuhteet millaiset tahansa. Lentokoneesta käsin voidaan myöskin suorittaa merimiinoitusta tällaisilla teknillisesti erittäin monimutkaisilla laskuvarjomiinoilla. Tämä näkymä taas ilmavoimien osastosta tuo mieleen todellisuuskuvan talvisodan ajalta. Ja tässä ovat Päijänteeseen hukkuneen desantin varusteet. Heikinkadun kummituksiako? Ei, vaan ryssien maastoutumispukuja kesäsodasta. Tämä on kuulosuunin, jolla kuullaan vihollisen lähestyminen, siis viholliskoneen lähestyminen. Ja tässä taas on toiminnassa valon heiti. Tämä on Leningradista Ensoon ajautunut sulkupallo, jota juuri valonheitin valaisee. Raskas IT-tykki. Tämän lentoveneen ovat meidän poikamme ristineet tiltuksi. Voittamattoman puna-armeijan puvut
piippalakkeineen tuovat mieleen Iivana julman aikuisen rautakypärän. Siis, niin kuin huomaamme, ympäri käydään, yhteen tullaan. Tässä on Hangon motissa tavattu itsestään toimiva konekivääri, joka toimii herätyskellon avulla ja jota käytettiin irtautumisen salaamiseksi. Piikkilankaesteen alla makaavalla mannekiinilla on yllään kuparisuojapuku mahdollisen sähkövirran tehottomaksi tekemistä varten. Ja tällä punasotilaalla taas on kädessään liekin heito. Näkymättömien säteiden avulla automaattisesti toimiva konekivääri on uusimpia puna-armeijan aseita. Tällaisilla me lunastimme Molotovin asettaman Mainilan vekselin tosin toista vuotta myöhemmin. Ja näistä jättiläistykin ammuksista näemme, että materiaalia ei puna-armeijalta puuttu. Vertailun vuoksi on tässä näyttelyssä esillä myöskin suomalainen syöksyvene, jollaisilla meidän uljaat poikamme pahan kerran ovat sotkeneet puna-armeijan piirustuksia, antaen ryssälle äkkilähdön. Ja tässä on muuan niistä veneistä, joilla ryssä sitten souteli karkuun sen mikä ennen. Talvisotamme antoi puna-armeijalle kouriin tuntuvan osoituksen hiihtotaidon tärkeydestä nykyaikaisessa sodankäynnissä. Sotamuistonäyttelyssä olevat näytteet vihollisemme talvisodan varusteista ovat meikäläisten varusteiden epäonnistunutta jäljittelyä. Ärnislinnan museosta on tuotu mukaan Mannerheim-linjan murtamista kuvaava osasto, johon kuuluu sähkölampuilla valaistu korkokuvakartta, maastolaatikko ynnä muita sotakuvitelmia. Niin sanotut korohorot, konekiväärit, pikakiväärit, koko- ja puoliautomaattikiväärit, piiskatykit ynnä muut aseet ovat nykyaikaiseen sodankäyntiin kuuluvia moninaisia varusteita. Amerikkalainen Kristi-tankki oli kristityn maailman reaalinen avunanto bolsheviikeille. Ja tämä niin sanottu hyppyjaakko, mallia 1877, oli sitä länsimaista myötätuntoa. Siitä huolimatta pieni Suomi näytti maailmalle motittamisen taidon. Ja tästä oli näyttelyssä myös tällainen pienoismotti yleisön nähtävällä. Ilmakuva Davidin ja Goljatin taistelusta leikattu lontoolaisesta lehdestä talvisodan ajalta. Mutta sic transit gloria mundi. Tässä kuva, joka osoittaa, miten monta vihollisalusta rannikkotykistömme, sukellusveneemme, Kiina-aluksemme ja moottoritorpedoveneemme ovat upottaneet Suomenlahdella tässä sodassa. Mustat pilkut ovat kyseenä olevia laivoja. Vähälukuisen ilma-aseemme saavutukset ovat yhtä loistavat. Näyttelyssä näimme jätteitä muun muassa niistä 5 koneesta, jotka kapteeni Sarvanto yksinään taistellen pudotti 6 minuutissa talvisodassa. Vihollisdivisiona toisensa jälkeen tavoittaa matkansa päähän. Punalippu toisensa jälkeen joutuu sotamuseon kokoelmiin kertomaan tuleville sukupolville Suomen kansan ankarasta kamppailusta olemassaolonsa vapautensa puolesta, sekä tekemään kunniaa niiden miesten muistolle, jotka loivat maallemme sellaiset rajat, joita vähälukuinenkin armeija tarpeen tulee.